Ja sit agendalla olisi vielä tää kaikkien rakastama Elopron mainos, josta puhuttiin viime kerralla. Mitäs ideoita olette saanut? No hei, heittäkää nyt jotain. Eiks me nyt voitais taas ottaa joku julkispuhus siihen niistä pillereistä? Vanhukset on kyllä söpöi. Mun mielestä Rikun idea ei ole yhtään huono. No olisiko kenties muita ideoita? Mikko? Pete? Milla? Just. Okei. Eikö tää ollut sitten tässä? Palataan taas ensi viikolla. Oottakaa hetki. Mulla olisi ideoita siihen mainokseen. No, antaa kuulua sitten. Ei ketään kiinnosta kuunnella, kun joku aivopestys selittää. Elopro muutti mun elämän. Kerrotaan se mieluummin ilman puhetta. Kerrotaan jotain, mihin voi samaistua. Mihin kaikki suomalaiset voi samaistua. No pitkään pimeään talveen. Pimeys masentaa. Elopro auttaa. Niin ja pitäisikö jättää kokonaan pois se slogani? Saa voimaa. Pikemminkin hohojaa. Ihan kivoja ideoita Milla, mutta emme tiedä sopiiko ne ihan Elopro-mainokseen. Oot oikeassa. Otetaan sut siihen mainokseen selittää. Musta Elopro ei oo yhtään huono. Huomenna minä puhun. Huomenna minä puhun. Huomenna minä